kun ylität Satakunnan. Merikärvi on aika, sanotaanko, että aika ihanan pieni paikka, sanotaanko näin. Ja Pohjanmaa. Alltså kultur och idrott är ju ganska stort i Närpes. Rajan. Huomaat heti kielialueen vaihtuvan. No, tietysti tuo kaksikielisyys on aina yksi, mikä jakaa vähän porukkaa. Että... Det är nog väldigt stort steg att ta kontakt med någon som inte pratar samma. Många pratar ju engelska, men alltså kommer man in med dem på engelska kanske? Jag vet inte. Niin ja sitten ehkä se on just se, että se on se kynnys tavallaan, että haluaisi ehkä mennä tutustumaan johonkin vaikka harrastukseen tai johonkin kaveriporukkaan, jos et sä sitten osaakaan puhua. Niin sitten se tuleekin niin, että en mä kehtaa mennä sinne, koska ei ne ymmärrä mua tai ne nauraa mulle tai jotakin muuta vastaavaa. Että kyllä se, niin kuin, se kielipuoli näkyy jollain muotoa kyllä täällä. Största problemet är ju Närpes att vi hör ju så lite finska. Mera börjar vi höra i affärer, eftersom vi har då Tokman i Halpahalli och Lidl. Så kommer som de från Kristinestad bland annat, men också från Teuva och närliggande finska kommuner. Mm. Men jag tror nog för våra ungdomar det här att det hindrar att man hör så lite, att man är så osäker. När man inte tittar heller på TV som är kanske finskspråket och sånt. Kun kielierot ovat jossain tilanteessa muurina, niin vaikutteitakin haetaan Ruotsista. Mina barn har nytna andra än svenska nästan, fast jag har försökt visa finska TikTokare om en. Joidenkin närpiöläisten nuorten tulevaisuuden näkymätkin on siellä, missä puhutaan ruotsia. Åland har ju varit ganska attraktivt nu för närpes ungdomar. No dels, vi kommer undan finskan. Ja. Och så är Umeå kan ju också vara en sån ställe man får gärna till och vidare studera, så kanske man lämnar där. Och... Åland har ju ganska många tjänster lediga. Om du är högt utbildad det är lättare att få en högre position på Åland än vad kanske i Närpes. Mutta Kristiinan kaupungissa on havaittu muutosta eri kielisten välisissä sosiaalisissa suhteissa. Mä näkisin, että ei se ole ehkä ihan niin puukolla leikattu se raja niin kuin silloin joskus aikanaansa. Että. Jo ennen se oli paljon niin kuin joko tai melkein. Tietysti onko se tuo sosiaalinen media vai mikä siinä yhdistää sitten nykyään paremmin, mutta... Mm. Kyllä mutta se on ainakin yksi iso tekijä. Koska somessahan on paljon helpompi käydä sitä keskustelua ja siellähän sitä... keskustelua ja se tapaaminenkin tapahtuu ja pelimaailmassa ja näissä. Kyllä mä tykkään, että tänä päivänä on just noi sosiaalinen media ja sit harrastukset, mikä tekee sen, että se ei ole niin selkeä se raja tänä päivänä ehkä enää, mitä se on aikaisemmin ollut. Mutta... Nuoret on niin kuin se digitalisaation niin kuin rinnalla tullut hyvin tämmöisen. Nehän on tullut niin suvaitsevaisia ja kaikki tämmöisiä, että ne ymmärtää kaikki niin kuin maailma niin kuin paljon paremmin, mitä ennen ollaan ymmärretty. Silloin esimerkiksi kun mä olin nuori.